En kyllä ikinä kyllästy tekemään tätä liikettä, se on ihan varma. Mutta tervetuloa tähän videoon, eli pitkästä aikaa taas 4K Ultra HD-arvostelua pikkusen. Ja tällä kertaa puhutaankin Sisusta, joka on siis kotimainen elokuva. Eli tää on mun tietääkseni ainakin tällä hetkellä ainoa suomalainen elokuva, joka on saanut 4K Ultra HD-julkaisun kyllä. Ja tääkin piti sitten USAsta tuoda sitten tämä julkaisu. Suomessa tätä ei ole julkaistu 4K. Suomessa on julkaistu sitten se Blu-ray-laitos sitten näin. Mutta tänään puhutaan tästä 4K Ultra HD:sta, jonka lahjoitti herra nimeltä Henkmeister. Sinne iso kiitos vielä jälleen kerran Henkmeisterille kotikatsomoon. Ja jos haluat katsella sen, missä unboxasin tämän, niin katsele toi jouluaattoa edeltävä unboxaussessio, eli 23. päivä. Joulupukki tyhjentää säkkiinsä lähetys, niin siinähän se näkyy sitten. Niin näin. Mutta tämä elokuva tosiaan valmistui vuonna 2022 ja Suomessahan se sai ensi-iltassa sitten ihan tammikuussa 2023. Ja mehän tehtiin Apassin kanssa siitä heti tuoraltaan arvosteluvideo, kun käytiin katsoa elokuvateatterissa. Ja kyllä molemmat pojat siinä selvästi videolla näkyy, että on innostuneita. Ja nyt siis tää oli toinen kerta, kun katselin tämän kyseisen elokuvan. Ja nyt ehkä pääsee vähän enemmän, niin kuin alkuhypetyksen jälkeen pääsee sitten enemmän niin kuin sisään itse tähän elokuvaan kyllä. Eli tähän hyvin yksinkertaisuudessaan Sisu on tarina Jorma Tommilan esittämästä kullankaivajasta, joka löytää toisen maailmansodan aikaa toisen maailmansodan loppupäässä sitten Lapissa, se on kultaa kaivamassa, niin löytää hirveän mällin kultaa sieltä maan alta. Ja sitten kun se on menossa viemään sitä pankkiin, niin eiköhän siellä sitten saakeli näitä natsisotilaita, jotka silloin miehitti, tai siis oli niin kuin Suomen liittolaisia, niin silloinhan ne vetäytyi Lappiin sitten ja alkoi sitten polttaa Lappia kokonaan maan tasalle, niin siellä ne kusimulkut sitten tekee kolttosia ja totta kai ottaa heti niin kuin sitten tämän hampaisiinsa tämän Jorma Tommilan esittämän Sisumiehen sitten ja alkaa kysellä, että mitä vittua sulla on repussa tällä. Mutta Sisumies ei luovuta vaan heti vetäsee puukon päästä läpi ja siitä se lähtee. Siitä lähtee tämmönen suomalaisvaikutteinen toisen maailmansodan aikainen John Wick sitten Lapin tuntralla siellä sitten, Lapin erämaissa sitten. Tämä elokuva ammentaa paljon tosiaan vaikutteita esimerkiksi Grindhouse-elokuvista, Tarantino-elokuvista, ylipäänsä siis ottaa kuvallisen, visuaalisen tyylisen sitten modernista toiminta-elokuvasta kyllä. Niin hyvässä kuin pahassakin sitten, mutta tää on hyvin soljuva toimintaelokuva. Vähän semmonen one trick pony, eli tämähän on periaatteessa niin kuin yksi jatkuva toimintakohtaus sitten, missä nämä natsit yrittää saada tätä Jorma Tommilaa kiinni ja sitten ne saa sen kiinni, mutta ei saakaan tapettua, vaan Jorma Tommila siltikin elää ja sitten on aika kostaa, että niin kuin tässä elokuvassa yksinkertaisesti tämän enempää sisältöä ei ole. No, on sinne heitetty sitten tämmöisiä suomalaisia naissotavankeja sitten, jota nämä natsit sitten syystä tai toista sitten retuuttaa mukanaan siinä. Ja sitten ne onkin tämmöiset niin kuin, tiedätkö, villikissat, soturinaiset, jotka ottavat konepistolia ja ottavat oikeuden sitten loppupäätä kohti haltuunsa sitten näin. Ja tässä näyttelee Jorma Tommilan lisäksi sitten tämmöinen kuin Aksel Hennie, niin oliko se sitten se saksalainen näyttelijä, niin näyttelee tätä sitä SS-komentajaa sitten siinä ja mun mielestä sopii aika hyvin tuohon rooliinsa siinä se, että tässä elokuvassa yksinkertaisesti ei todellakaan ole kauheasti niinku repliikkejä tällä. Tää on, Jorma Tommilakin sanoo vasta niinku ihan lopussa muutaman sanan. Niin mutta ei nää muukaan kyllä mitään, tiedätkö niinku papupatoja ole kyllä pulisemaan, mutta niinku, mä tykkään tästä Aksel Henniestä, sen kasvot on hirveän kysyvät siinä, niinku semmoinen, se on koko ajan niinku semmoinen hyvin tai siis sellainen ei-ilmeikäs, mutta hän pystyy välittämään niinku tämmöistä niinku ylimielisyyttä ja epätoivoa kyllä kasvoillaan oikein hyvin. Ja muista näyttelijöistä sitten tässä on tämmöinen kuin Jack Doolan, se on, muistaakseni se on brittiläinen näyttelijä tai irlantilainen, kun se oli, niin se on sitten tämä vähän niin kuin se oikea käsi, mutta niin, joka sitten antaa ekspositio siitä, että he's one man motherfucker, you don't want to mess with. Onni Tommilakin on tässä, joka on siis Jorma Tommilan poika, niin se näyttelee yhtä näistä jätkistä, joka on sitten
tässä saksalaisjoukossa, oliko se panssarivaunu kuski sitten tässä. Ja onni on nähty monessa muissakin näissä Jalmari Helander ja Jorma Tommilan yhteistyöelokuvissa, joita on muutama tehty. Mutta tämä on siis oikeasti ensimmäinen semmoinen, tiedätkö, oikein niin kuin R-rated, kovan K16-ikärajan elokuva heiltä, mitä olen nähnyt sitten, että siinä mielessä kyllä niin kuin oikein päräyttävä semmoinen ja toimii hyvin. Näyttää hyvin niin kuin näkee tästä sillä lailla, että niin kuin kyllä tuo Jalmari Helander on toimintaelokuvansa kattonut. Niin kuin sanottu, tämä soljuu tosi hyvin, tämä actioni on hyvin näyttävää, veristä ja brutaalia kyllä, että heitetään miinaa päähän ja lyödään hakulla päähän ja puukolla lyödään. Ja tämä on selvästi niin kuin hyvin tämmöinen väkivalta edellä menevä action-filmi, mikä on niin kuin siis oikeasti tosi virkistävää, jos puhutaan kotimaisista elokuvista. Täällä yksinkertaisesti ei ole tämmöistä tehty niin kuin tämän tyylistä meininkiä, ainakaan näissä niin kuin tämmöisissä virallisissa elokuvasäätiön rahoittamissa elokuvissa sitten, mitkä on saanut virallisen ensi-iltansa, niin tämä lukeutuu kyllä niin kuin hyvin tämmöiseen harvalukuiseen kastiin sitten, mistä edes voidaan puhua, että se on tämmöistä niin kuin brutaalia John Rambo-tyylistä toimintaa sitten. Tämä on miljöönä, siis tämä Lapin erämaa on kyllä hyvin uniikki, ja siis siitä tulee mieleen sitten, piti sekin vielä sanoa, että tähän ammentaa myös vaikutteita paljon spagettiwesterneistä kyllä, niitäkin on kyllä paljon Jalmari Helander kattonut, mutta niin kuin, kuvaus on hyvää, musiikki on aika hyvää. Ehkä muutamia risuja, mitä tästä pitää antaa, niin vähän sillä niin kuin sanottu vähän one trick pony, että siis tähän ei yksinkertaisesti ei ole mitään sisältöä tuonut, että tämä on yksi action kohtaus, mikä vaan rullaa eteenpäin, eikä siinä nyt sinänsä mitään, ei se ole niin kuin vaadi tämmöistä niin kuin enempää, mutta ehkä se niin kuin, ehkä vähän niin kuin madaltaa sitä uudelleen katsottavuusarvoa kyllä, mutta niin kuin, kyllä mä silti näkisin, että mä tuun katsomaan tämän uudestaan vielä montakin kertaa kyllä. Sitten toinen, mistä nyt täytyy antaa risuja, on siis tämmöinen CGI-verenkäyttö. Sitä on jonkun verran tässä käytetty kyllä, mutta sen ymmärtää kyllä. Varsinkin tässä oli tämä dokumentti, tämä Making of-sisu, niin siinä kyllä sanottiin, että siellä Lapissa oli helvetin paskat olosuhteet, tuuli hirveästi, niin näitä niin kuin yksinkertaisesti oli vaan niin kuin tehostettava lisää näitä räjähdyksiä, ampumisia ja sitten niin kuin näitä verisiä tehosteita, mutta annan kuitenkin niin kuin arvosana siitä, että on edes yritetty, eikä jätetty sitten, että no ei vitti näitä verihommia sitten tehdä kyllä. Ja lisäksi tämä, niin kuin tämä chapter-jako niin tuntuu vähän niin kuin irralliselta ja tuntuu siltä, että tämä liikaa imitoidaan sitten Tarantinon Inglourious Bastardsia, että siis se ei niinku tunnu sopivan tähän elokuvaan. Ja siis tämä kuitenkaan ei ole mikään, tiedätkö, mammuttielokuva, että tämä ei ole mikään 3 tunnin Tarantino-epos, joten niin kun, kai nyt tämä tämmöinen vähän vajaa 90 minuuttia, pitkät lopputekstit vielä siihen mikä vie sitä aikaa pois, niin eiköhän se nyt olisi ilmankin näitä chaptereita pärjännyt, mutta tämä on ihan pieni pointti. Mutta ehkä se kaikkein ehkä niin kuin, niin semmoinen, mikä hämästää, niin kuin tämä, nyt varsinkin toista kertaa kun katsoi, niin vähän ehkä jopa tuli semmoinen vähän ehkä jollain tavalla vähän niin kuin, siis huonolla tavalla korni meininki ja siis niin kuin, ehkä vähän jopa myötähäpeitä tulisi, kun tässä on tämä Mimosa Villamon esittämä tämä ainoa naispuherooli siinä sitten, kun ne on siellä saksalaisten vankina ja se selittää lisää tätä, että we have this thing called sisu, että it cannot be explained. Ja sitten lopussa, kun ne lähtee sitten kapinaan siellä, ne on niin badass. Just tämmöisiä, niin kuin, tiedätkö, 2000-luvun tämmöisiä kovia misuja niin sanotusti kävelee coolisti siinä. Eikä siinä mitään. Sille on aikansa ja paikkaansa, mutta niin kuin, mä en oikein tiedä, että sopiiko se tähän, niin kuin, ehkä tähän tämmöiseen toisen maailmansodan aikaiseen meininkiin. Ja mä tykkään tosi paljon Inglourious Bastardissa, niin siinä on just tätä, mutta se käsittelytapa on ehkä vähän niin kuin syvällisempi ja kypsempi kuin tässä. Että tää on niinku tosi vaan niinku pintapuolista tää tyylittely, Grindhouse-tyylittely. Ja filmin budjetti oli 6 miljoonaa euroa ja se sai Suomessa 172 000 katsojaa. USAssa Lionsgate otti tämän levitykseensä sieltä ja myös levitti tämän 4K Ultra HD, mutta
tosi harvinaista, että suomalainen elokuva saa USAssa sitten laajemman levityksen, niin siellä se tienasi $7 miljoonaa lippuluukulla ja koko maailmassa sitten $14 miljoonaa. Kyllä tämä on hyvin jäänyt plussan puolelle. Jatkuahan on sitten tulossa, että en tiedä mitä siinä sitten tapahtuu, mutta toivoisin, että siellä sitten ammuskellaan venäläisiä, eikä näitä kliseisiä natseja. Siis niin kuin nyt sitten ryssän kimppuun minä ainakin kannustan semmoista kyllä. Se olisi myös ajankohtaista kyllä. Siis tää 4K Ultra HD, niin tämähän on ihan ensiluokkaista tekoa kyllä ainakin kuvanlaadun puolesta ja pakkauksen puolesta. Tässä on tää siisti tämmönen läpinäkyvä slipcover ja sitten täällä sisällä onkin sitten niinku steelbookki, jossa on Blu-ray ja sitten 4K-levy sisällä ja tältä näyttää steelbookin kuoret. Oikein hyvä näköinen hyllyssä oleva setti, että en tiedä mitä se Henkmeister mietti, kun tämmöisen meikäpojalle lahjoitti sitten. Niin kuin sanottu, kuvanlaatu on helvetin hyvä, helvetin kirkas, helvetin tarkka. Ja siis niin kuin, mä olisin ihmetellyt kyllä, jos ei olisi nimittäin. Mä en nyt saanut vahvistusta, en löytänyt tälle, mutta on melkein varma siitä, että tämä on kuvattu 4K:na aikaisemmin. Tai siis melkein varma siitä, että tämä on kuvattu 4K:na alun perinkin kyllä, mutta niin kuin siis helvetin värikäs, kontrastinen, siis niin kuin kaikki on balanssissa, pimeä valoisuus, että näin. Mä en ainakaan osaa sanoa mitään kauheita vikaa tämän kuvan laadusta sitten kyllä. Se mikä nyt miinus tässä nyt on, mikä on kummallinen asia, tässä ei ole Dolby Atmos ääniraitaa toisin kuin sitten suomalaisessa Blu-rayssa on, että en voi käsittää. Ei tässä ääniraidassa mitään vikaa ollut, siis tää on toi DTS Dolby Audio ääni, mutta jostain syystä se nyt on jätetty tästä pois, niin kuin ei voi käsittää kyllä. Ja ekstrana tässä oli 2 dokumenttia noista CGI-tehosteista, Visual Effects ja sitten Making of, eli missä ne myös Jalmari Helanderia on haastattelu ja sitten Jorma Ollilaa, Tommilaa siis, Jorma Ollila ei näytellyt tässä elokuvassa kyllä, vaan olisi ollut mielenkiintoista, jos olisi kyllä. Mutta kuitenkin hieno paketti kaikesta huolimatta tästä, että niin kun, ja pakkaus on ensiluokkaista. Se pitää vielä mainita, että paitsi että kotimaisessa Blu-rayssa, niin siinä on se Dolby Atmos ääni ja siinä on myöskin muutama dokumentti enemmän, mitä ei ole tässä ollenkaan. Mä vähän veikkaan, että se johtuu siitä, että niissä varmaan puhutaan suomea. Mulla sitä kotimaista Blu-rayta ei ole, joten en voi tätä vahvistaa, mutta tää on pelkkä veikkaus. Joku siellä varmasti omistaa kotimaisen Blu-ray, niin kerrohan se siinä kommenttikentässä, että onko nämä ekstrat sitten puhuttu härmän murteella vai englanniksi. Jos ne on englanniksi, niin sit en ymmärrä, miksei niitäkään ole tähän Lionsgatein julkaisuun sisällytetty kyllä. Mutta kiitoksia Henkmeister ja kiitos sinulta jaksoit katsoa tätä videoa taas tänne loppuun asti. Oli mukava nähdä tämä uudestaan ja varsinkin näin hyvän kuvanlaatuiselta 4K Ultra HD:lta. Minä suosittelen, että katso sisu joko siinä kotimaisella Blu-raylta tai sitten sijoita vähän sen ja hommaa sitten tämä 4K Ultra HD USAsta. Tämä versio siis oli tämä Best Buy vai Walmart Exclusive, että tätä slipari-versio ei enää taida saada, mutta kyllä varmasti eBaystä sen löytää kyllä. Kiitoksia ja nyt katso tästä seuraava video. Se on moro ja seuraavaan kertaan bye bye. In Finland we have this thing called video space. It cannot be very well translated, but it is like guts.